Nämä kaksi piirilevyä ovat Digiboxista. Humaxin Digiboxista. Tämä on se etulevy ja tuolla on niitä laatikoita. Ja sitten minulla on tällainen mysteerikomponentti. Tämmöinen piirilevy, minkä kokeilin laittaa seinään kännykän laturilla. Tässä on USB tuo toinen pää. Niin se antaa valoa. Mutta en tiedä mikä tämä on joskus ollut. Saimme tämän tuolta yhteisistä romuista. Eli tämäkin toimii. Eli se loistaa aika kirkkaana. Aika kirkas loisten valo. Mikäköhän tuo mahtaa olla?